Toi rauha. Te varmaan pärjäätte yhdellä komposalla. Ensimmäisellä. Että sä saat sen pyörin koko voltu. Okay. Eli tälleen vaan niinku lykätä tosi kovaa käsillä. Ja sit pidät leuan koko ajan ylhäällä. Tuntuu, kun se menee ihan eri reittiä. Hyvä, kovaa jätkä. Kannattaa miettiä aina kun ponnistatte, niin ponnistakaa tonne otsan suuntaan. Silloin se lähtee niinku, kun ponnistatte tuutte siitä nokalta, kun se heittää tälleen ylöspäin. Niin sit se kaatuu sinne alastulon suuntaisesti. En ole ennen kyllä ollut leirillä, mutta ihan hyvältä vaikuttaa, että ensi vuonna uudestaan vaan. No, oli ihan hyvä. No, oli hauskaa. Joo, no leirihän meni tosi hyvin, että kelit suosi, ilma oli kuin kaunis morsia ja laskijat oli tosi hyviä, ketä oli leirillä ja coachit sitäkin parempia, että mikä siinä ollessa mukavastihan se meni. Leiri meni kivasti, me käyttäydyttiin ihan hyvin ja pojilla oli ihan hauskaa. Etenkin korostan sitä, että valmentajat käyttäytyi hyvin, esimerkillisesti, jonka vuoksi leiriläisetkin käyttäytyi tosi hyvin. Ei ollut mitään ongelmia ja eikä tarvinnut ketään edes paljon yllyttää uusiin temppuihin. Se oli tosi hyvässä kunnossa setit ja kyllä kelpas katsella, kun pojat yrittää siellä parastaan. Parastaan yritti, joo. Eipä siinä ole ihan hirveästi lisättävää, että oli mahtava nähdä just sitä yritystä. Mitä ehkä itselläkin voisi olla enemmän tänä päivänä, että joku sanoo sulle, että kokeile jotain hyppyä, niin sit sä vaan meet ja kokeilet ja sit se vielä menee kaikille hyvin. Näin on. Hyvät pikkujätkät jaksaa vetää. Toivottavasti nähdään koko porukka täällä ja joku parikymmentä jätkää vielä lisää. Tää oli hyvä sykki. Kiitos Rukalle ja kiitos niille, jotka oli vääntää setit meille kuntoon tuolla aamulla. Hyvä oli vetää. Kyllä. Iso peukku. Pieni peukku.